oli vauhdikas peli Lappeenrannassa ja Saipa oli valitettavasti parempi, ei siinä kummempaa, ehkä vähän joka osa-alueella tällä kertaa. En mä osaa yksilöidä, mikä se syy oli, että pisteet jäi sinne. Tultiin tosiaan himaa myöhään ja keskiviikko oli vapaa päivä ja tänään taas jatku hommat tuossa, just tultiin jältä ja kundit valmistautuu lauantain peliin ja itse reenaa vähän kovempaa, kun kymppitili on täynnä ja en lauantaina pelaa, niin tässä on seuraavaa peliä vielä monta päivää aikaa. Se on mennyt eteenpäin ja olen nauttinut pelaamisesta tosi paljon ja tavoitteena on jatkaa sitä noususuhdannetta, jos näin voi sanoa. Kyllä se on tuosta itseluottamuksesta siitä, että nyt on pelannut koko ajan, niin ei ole tarvinnut katsomassa istua, niin se on se pelituntuma, kun ei ole semmoisia viikko tai kahden viikon taukoja pelien välissä, niin se on koko aika hyvä tuntuma peli. Joo, ei paljon runkosarjaa jäljellä enää, taitaa olla 9 peliä ja joukkueelle kuuluu ihan hyvää tässä. Ruhtistetaan vielä viimeiset voitot tästä runkosarjasta ja yritetään ottaa mahdollisimman korkea sijoitus. Come on.